Hello! Ja tervetuloa tänne Sädeenkammioon taas. Mä oon vähän pikkasen flunssassa, mutta kyllä tää pikkuhiljaa tästä sitten menee ohi. Mutta mulla on nyt teille YouTube-käyttäjille erittäin tärkeä asia. Mun hyvä mielikuvituskoirani Mimi Minttuli täyttää 12 vuotta. Siitä on pitkä aika, kun mä oon tehnyt sen. Joten pyydän teitä kaikkia YouTuben käyttäjiä piirtämään tai lähettämään Mimi Minttulille videon, jonka sitten julkaistaan, ja voittaja saa salaisen palkinnon Mimi Minttulilta. Mimi Minttuli aikoo tehdä palkinnoksi piirustuksen siitä kaverista, joten suosittelen, että vain ainoastaan teini-ikäiset saisivat osallistua tähän kilpailuun, ettei oteta niitä aikuisia sitten mukaan. Joten mä ajattelin tässä, että mä pyytäisin sitten niitä aikuisia sitten vähän niinku niitä pienempää nuorisoa niinku vahtimaan, että ne keskittyisi siihen kilpailuun ihan todella. Ja mulla on esillä semmonen oma tekemä piirros, jonka mä oon saanut puoleen väliin valmiiksi. Noin Orange and Bambi. Lol. I am so dead in my soul. Mutta osallistukaa kilpailuun tai sitten mun osoitteeseen www.deviantart.com/book-asia. Ja siellä on se Messengerin-appi, niin siellä voi lähettää mulle niitä kommentteja, niiden piirustuksia, mitä mä oon piirtänyt Paintilla. Ja toivon kaikille oikein hyvää ja rauhallista hiihtolomaa. Ja pistäkää sitten tulemaan, että se kilpailu sitten loppuu vasta 18. päivä heinäkuuta. Tuossa, olisiko se nyt? Se alkaa tänään ja loppuu 18. päivä heinäkuuta, joten sinulla on mahdollisuus osallistua. Ja voi lähettää minulle esittelyvideon itsestäänkin, että tämä oli tässä. Ja nyt mä haluaisin myös lähettää Munamiehelle ja Timo Harikaiselle oikein paljon tsemppiä tähän kisaan, mitä viimeinenkin putousjakso tuo. Joten ketäs niitä on pudonnutkaan? Mikko Zetterberg, Shamani Pusutin, Mr. Majorkka ja kaikki muut, paitsi Pilvipouta on yhtä hyvä kuin mun pikkusiskokin nimi on Pilvi, joka on nyt tuolla Nokialla aika kaukana. Ja mä oon täällä nytten yksin. Mutta äiti tulee kello 4 aikaan töistä, joka on tuolla suklaapuodilla. Ja mä oon hyvin onneton, kun mun yksi kaveri nimeltään se on DeviantArtissa nimeltänsä Vampane se Princess, jonka kanssa me ollaan oltu hirveässä riidassa, joten mä en haluaisi puhua siitä kenellekään. Eihän tää oli tässä. Joten muistakaa osallistua. Ja myös muistakaa keksiä se koiran sen nimi, paikka, mitä se tekee, mistä se tykkää, mistä ei, kuka se on sen omistajansa nimi. Ja muistakaa keksiä sille joku todella tarkka maisema, yksityiskohdatkin muistakaa. Ja niihin missään nimessä ei saa laittaa mitään semmosia väkivaltakuvia, koska mä en tykkää niistä. Paitsi se Happy Tree Friendsit ruletta. Ne ruletta on ihan sikana, kun mulla on se yksi DVD-boksi, vaikka mä oon 17, niin silti mä sain sen synttärilahjaksi. No,
tää oli tässä.